No moi moi taas. No joo, taas jatketaan pikkuhiljaa projektia. Tässä on ollut vähän semmoista pientä uuden projektin hakua. No toisaalta ei mulle, mutta saattaa olla, että joudun vähän osallistumaan. Käytiin hakemassa kaverille tommonen B5 Korimallin S4 metanolikäyttöinen. Siitä on pari vuotta sitten, no ehkä jo 3 vuotta sitten penkitetty Karvanalta 1800 heppaa. Tämmönen compound setuppi. Laittaa jonkun pikku tiiseri. Joo, sellainen peli se. Mutta meillähän on tässä ahtimet, niin kuin oli viimeksi puhetta on tullut, mutta sitten mä päätin, että nyt tehdään suutin juttuja. Ja näissä aina kestää, kun jo osin valmiina jo teettää kaikkea, niin hitto mä teetätin suuttimet ja ne piti olla samasta moottorista, mutta eihän ne ollut. Ja siinähän kävi sit sillä lailla, että ei tietenkään toi firmakaan ottanut siitä silleen niinku koppia siitä asiasta, koska ne luuli, että ne on ok, että mä oon niinku tarkoituksellaan tollaset. Ja nythän se on sitten 1 oikeanlainen suuti ja 5 tavallaan vääränlaista suutinta sitten tehtynä. Mä joudun nyt vielä kertaalleen sitten vielä käyttämään silleen, että sieltä saadaan ne suuttimet kaikki silleen ok. Siis mä luulen, että ne kaikki kyllä toimii, mutta siinä on vähän sellainen, että sit jos ne olisi kaikki samanlaisessa rungossa, niin sit se on niinku, mä ehkä pystyn nukkumaan yöni rauhallisemmin. Tietää, että ne kaikki toimii suurin piirtein samalla lailla. Ne suuttimet on perimätiedon mukaan noin 60 pinnaa isommat kuin mitä mulla tässä nykyiset on. Eli soppaa pitäisi tulla melko lailla lisää. Mutta toisaalta myös näistä ei tiedä, mitä nämä oikeasti on, koska nämä andään yhden vitun nimeltä mainitset, että Pulkari ja Lafkan suuttimet, ja nämä mä oon saanut 3. käden kautta nämä suuttimet, ja ei voi siis tietää, mitä nämä oikeasti on, mutta oletusarvoisesti nämä ovat sen noin 60 pinnaa pienemmät kuin tulevat suuttimet. Joo, ja sitten kun mä vaihan ne suuttimet, niin mä en vielä tuota pumppua vaihda. Ja eli mä haluan siis vähän kokeilla, että miten noin pelkästään suutinvaihto muuttaa tän auton juttui. Eipä siinä mitään, mä rupean tässä hommiin, rupean purkaa tosta vähän venakoppia irti. Jatketaan sitten, kun on jotain taas. Nythän kävikin sillä lailla, että kasattiin auto, saatiin tähän nyt suuttimet paikalleen ja ahtimet paikalleen. Mutta ei pystynyt kuvaamaan, kun hetkellisesti oli tämä kamera hukkateellä, niin tuli vaan silleen, että kasattiin tää ja katsotaan sitten, että eihän siinä mitään niinku ihmeellistä ole, että vähän meinaa olla tiukka saada mahtumaan noita asioita paikalle ja joutuu vähän suunnittelemaan ja kikkailemaan tos, mutta ahtimet on paikallaan ja suuttimet. Noihän näyttää hyvin istuvan tonne. Oikein hyvin. Oikein hyvin istuu kaikki. Mä en tiedä sanoinko mä, että mulla tuli jotain Fuel Labin polttoainesuodatin tohon ja AN 10 kautta 8 linjat siihen ja nyt on painemittauskin tosta polttoainelinjasta. Nähdään paljon tuossa pumpun etupuolella on painetta. Tällä hetkellä se näyttäisi olevan 0,7-0,8 baarin välillä vedossa. Silloin tällöin tippuu vähän alemmas. Olisiko noin 0,5 baarin luokka ollut sitten alimmillaan. Siihen voisi ehkä katsoa ton palupuolen ylipaineventtiilin sitten, tai mikä se nyt on, ylivuotoventtiili, mikä lienee. Että onko se jousi siellä kuolentunut tai jotain muuta, että siellä on niin vähän
Mun mielestä siellä pitäisi olla yli 1 baari. Mutta se on ainakin nyt toimii ja auton kanssa käytiin koeajolla. No koska nyt ei ole niinku 4-5 kuukauteen ajellut autolla käytännössä ollenkaan. No ei, tuli tossa talvella vähän ajeltua, mutta siis eihän siinä semmoisen pientä hurua vaan tuohon johonkin lähialueelle kauppaan tai jotain, ettei niinku täyskaasuveto eikä mitään. Niin vaikea oli sanoa suoraan, että onko vetoja enemmän vai vetoja vähemmän, mutta sitten otin tosta Dragyn ja kyllä se Dragy kertoisi, että kyllä sieltä niinku enemmän vetoja olisi. Joku puoli sekuntia vähän reipas, no noin puoli sekuntia vähän reilu. Lähti 100-160 väliltä ja 0,2-0,3 sekuntia 80-120 välillä. Et mitä isompaa vetoa nyt ei tullut, mutta tuntuisi, että kyllä niinku ehkä yläkierroksella vetää raikkaammin ja soppaa menee enemmän, koska isompi ahdin nyt ahtaa enemmän. Et se kertoo, että sinne ehkä vähän on tullut lisää voimaa. En osaa arvioida mitään, että penkissä pitää käydä vielä, mutta ehkä joku 20-30 heppaa. Vaikea sanoa. Että olisiko siellä nyt joku 420-430. Se selviää sitten. Ja pikkuahtimia vaihdettiin isommat turbiinit, niin kuin tuossa kerroin jo. Eli 40-42. Niin kyllä tää niinku mun mielestä niinku herää paremmin. Ja nythän on jopa semmonen tilanne, että jos ajetaan ihan pelkästään hukkaporttipaineella, niin portit levällään, niin no pienet ahtimet ei käytännössä ahda niinku ollenkaan. Iso ahdin teki noin 3,2 baaria. Hukkaportit levällään ja pikkuahtimet ei niinku tehnyt mitään siihen päälle. Ja oikeastaan pakopainekin oli aika lailla 1:1 ahtojen kanssa. Et se oli aika hyvä. Aika hyvä. Mutta sitten tietenkin kun rupeaa noita hukkaportteja pitää kiinni, niin iso ahtimen tekemä painehan tietenkin pienenee, koska se ei saa niin paljon energiaa sitten enää pakosiivelle. Niin. Mutta ahdin päivitys oli kyllä ihan hyvä, suutin päivitys oli ihan hyvä. Vetoja oli ihan mukavasti. Et katsotaan, että saisiko siihen vielä puristettua vakiopumpusta. No. Niin, ja sitten joku kyseli, että mitkä nämä suuttimet on, niin nämä on nyt sanotaan vähän tämmöiset vielä pikkasen hys-hys-mallin suuttimet, mutta kyllä mä uskoisin, että näistä ihan hyvät tulee. Ja näähän ei ole mitkään semmoiset, mitkä vaan asennetaan paikalle, että näitä joutuu jonkun verran vähän modailemaan runkoja ja suutin kärkiä. Mut ihan hyvä. Ja hyvän tuntuiselta vaikuttaa, että mutta joo, tänään meillä on tämmönen vuorossa, että mennään tohon penkkiin, eli Dynoon, kaverin autoa penkittämään. Siihen mä oon hitsannut koko oikeastaan talven, jopa syksyllä osia, kun pitkästä aikana on ollut motivaatio päällä rakentaa tätä autoa. Ja se on siis semmonen B6-mallin Audi A4 ja siihen on laitettu sitten tommonen Audin vanha kunnon 4.2 Holsetilla. Et siitä nyt yritetään saada 1000 plus hevosvoimaa pihalle. Et katsotaan miten se tossa yskäisee, että tästä lähden juuri kameran kanssa tien päälle ja kuvataan siellä lisää jotain sitten. No joo. Tästä lähdetään kokeilemaan Misan valtavaa V8 turboa. Valtavan kokoinen moottori. Korko tästä mikä se on vai se korko, että se on on siellä ilmanrako, mutta tää nousi ylöspäin. Oliks tää Misa ABZ-kone? Joo, no niin, tällainen. Se V-panta on kyllä tossa lattiassa. Tämmönen OHX Traktori Turbo 55. Jos se pysyy paikalla, niin nää se vaan.
Nythän meillä on sellainen tilanne, että jousipaine ei riittänyt kelloissa, niin todettiin tosta komporalta sitten kellon päälle vähän lisää painetta. Katsotaan mitä tulee.